Karkila Bill! Desospetoi tuo hirviö, jotta nähdään, mitä meillä on vastassa. Joo. Pässyt ja mellit! Räyhä Ralf! Joo. Kukas sä oot? Joku Donitsepele vai? No en! Olen karkkikunkku! Ja taidat tykätä pinkistä. Lohesta. Lohen punaista tietysti on. Mitä sä täällä teet? Teidän karkiutenne. Tää on yhtä väärinkäsitystä. No, päästä mut pois tästä muffinista, mä pokaan mun mitalin ja häivyn täältä. Vai mitalin? Pahikset ei saa niitä. No, tää pahis sai. Mä voitin mitalin sankariduunissa. Vaihdoit sä peliä, Ralf? Et kai sä on niinku turbo, ethän. Mitä? En. Koska jos sä luulet voivat tulla tänne mun valtakuntaani ja vallata mun pelini, tuut vielä yllättymään! Teidän pääkkösyytenne. Ei oo mun syy, että yksi sun maissinaksu lapsista vei mun mitallin. Mikä maissinaksu? Kuka? Se häiriö. Kolikko se, jota hän käytti päästäkseen kisaan, oli se sun mitali? Käytti mitä? Mä tahdon sen takas! Valitettavasti en voi auttaa, se on jo mennyttä. Se on pelkkää koodia enää. Ja koodina se pysyy, kunnes joku voittaa pokaalin kisan lopussa. No ehkä mun pitää sitten vähän jututtaa sitä voittajaa vai mitä? Haistanko mä uhkauksen? Milloin sä viimeksi oot oikein pessyt sun hampaas? Kuules Namuaivo, mähän en lähde ilman mun mitalia. Sähän lähdet. Winchell Duncan, auttakaa hänet ulos leivoksesta ja pankaa heti maitojunaan. Ja jos mä näen sut vielä täällä, Räyhä Ralf, tilkeän sinut hyrmään. Hyrmään. Hupityrmään. Tiedätkö, se on sanaleikki. Se on hupi. Anti olla! Nyt pitää korjata se häiriö, kiitos sun. Hyvästi, Räyhä Ralf! Ei ollut kiva tavata. Sehän on kovaa kuin kivi. Niinpä näkyy. Haet työkalut. Ai mitkä? Ole hiljaa. Au! Mitä? Ei! Rauhassa, Pysy kaukana musta! Se pakenee! Hei!